viimeisessä video-ohjeessa tarkistetaan paneelin asetukset ja sitten näytetään, miten kyselyyn kutsutaan vastaajia. Paneelin asetuksiin pääsee hallinnointivälilehdeltä. Tärkeintä on vasemmalta ylhäältä tarkistaa, että paneeli on käynnissä. Se voi olla suljettu, avoin tai anonyymi, kaikki käyvät. Vastaajien kutsumiseen mennään oikealta alhaalta, kutsuliitä käyttäjiä -kohdasta. Vastaajat lisätään yksitellen kirjoittamalla kunkin sähköposti vasemmalle ylös ja klikkaamalla se kutsuttavat käyttäjät kohtaan. Ison vastaajaryhmän voi tuoda CSV-tiedostona kerralla mukaan. Toinen vaihe on muotoilla kirje. Tässä on kirjan runko pohjana, joka voidaan poistaa alta, kunhan säilytetään hakasivuissa oleva hyväksymislinkki. Tässä tapauksessa rakennettiin sangen pelkistetty kirje, joka sitten lähetetään vastaanottajille suoraan kyselyyn tai paneeliin, tässä tapauksessa kysely. Kun viesti on lähtenyt vastaanottajan sähköpostiosoite ilmestyy oikealle puolelle näyttöä, josta voidaan sitten jatkokutsuja tehdä mielinmäärin. Hallinnointivälilehden alta paljastuu paljon muitakin toimintoja, mutta näillä yksinkertaisilla eväillä pääsee alkuun. eDelfin etusivulla on ohjeet -valikkokohta, jonka alta paljastuu syventäviä video-ohjeita eDelfin ominaisuuksiin. eDelfin etusivulla on myöskin tiedotteekohta, jossa kerrotaan muun muassa Delfoi-työpajoista, jotka ovat avoimia kenen tahansa osallistua. Verkkotyöpajoissa kohtaavat toisensa tutkijat ja kehittäjät. Jokaisessa työpajassa on mukana myös koulutuksen ja opetuksen kehittäjiä.